Moi! Mun nimi on Olivia ja opiskelen täällä Aalto-yliopistossa Otaniemen kampuksella kiinteistötaloutta ja geoinformatiikkaa. Tämä kiinteistötalous ja geoinformatiikka on uusi ohjelma, josta ei välttämättä ole ehkä ihan niin paljon tietoa, mutta tänään mä esittelen teille, että millaisia mun opinnot on. Nyt mä oon täällä kantikeskuksessa yhdessä tällaisessa huoneessa, jota opiskelijat voi varata omaan käyttöönsä. Tosi usein opiskellaan esimerkiksi porukalla jossain tällaisessa, ja tää voi ihan vaikka rentoutuakin luentojen välissä. Kiinteistötalouteen eli gigiin kuuluu tosi paljon vapaasti valittavia opintoja, mikä mulle itselle tuli ainakin yllätyksenä, kun mä täällä aloitin. Meille kuuluu ihan normaali sivuaine, ja sen lisäksi muistaakseni 25 opintopistettä täysin vapaasti valittavia opintoja. Eli periaatteessa voi tehdä vähän niin kuin kaksi sivuainetta, joka ainakin mun mielestä kuulostaa tosi kivalta. Ja mä uskon, että tämä mahdollistaa sen, että jokaiselle meistä, jotka täällä nyt on aloittanut, tulee tosi erilaiset opintokokonaisuudet ja urapolut sitä kautta. Tässä kiinteistötalouden ja geoinformatiikan ohjelmassa pitää valita jo aika alussa, että kumpaan näistä aiheista haluaa keskittyä enemmän. Mä oon itse valinnut, että mä aion suuntautua kiinteistötalouteen, eli rekkiin. Ja tämä lyhennelmä tulee siis sanoista Real Estate Economics. Tällä hetkellä mua itseä kiinnostaa eniten tällä mun omalla alalla kiinteistömarkkinat, kiinteistösijoittaminen ja kiinteistöjen elinkaaret. Mä ollaan nyt täällä konetekniikan talolla ja täällä sijaitsee myös meidän maanmittarikilan kiltahuone. Meidän kilta on mun mielestä ainakin tosi tiivis ja lämminhenkinen. Opiskelijaelämään kuuluu tosi olennaisesti myös erilaiset tapahtumat. Tällä hetkellä mun oma lemppari on ehkä sitsit eli akateeminen pöytäjuhla. Sitten siellä yleensä lauletaan tosi paljon, syödään ja pidetään hauskaa hyvässä seurassa. Meillä on aloissa myös tosi paljon koko aallon yhteisiä tapahtumia, esimerkiksi Ota Cruise ja Polin Abroad. Ja nämä molemmat tapahtumat oli ihan tässä lähiaikoina, Cruiselta tultiin muutama päivä sitten. Sitä ennen meillä oli mittarikierros, eli meidän oman killan tapahtuma, jossa me saatiin haalarit. Teekkarikulttuurista on puhuttu aika paljon, ja se on vuosien saatossa ehkä muovautunut tietynlaiseksi. Teekkarit on ollut esimerkiksi aika tunnettuja juhlimisesta. Meillä täällä Aallossa on tehty tosi paljon töitä tämän kulttuurin uudistamiseksi ja omasta mielestä ainakin siinä on onnistuttu tosi hyvin. Juhlia ja tapahtumia on tosi paljon erilaisia ihan laidasta laitaan. Kaikissa tapahtumissa on myös tarjolla aina tosi hyvä alkoholiton vaihtoehto ja se myös kannustetaan valitsemaan. Mäkin on mennyt aika monta kertaa autolla bileisiin. Lisäksi esimerkiksi mun maanmittareilla on meidän killassa tosi tasapuolinen sukupuolijakauma, eikä ketään löydä minkäänlaiseen muottiin, vaan kaikki saa tulla just sellaisena kuin on mukaan. Mun oma polku tälle alalle on ehkä vähän erilainen, mitä muilla on. Mun lapsena olin tosi kiinnostunut arkkitehtuurista ja silloin mun haaveammatti oli tulla arkkitehdiksi. Yläasteella tämä mun arkkitehtisuunnitelma muuttui itse asiassa diplomi-insinööriin ja mä olisin erityisesti halunnut suunnitella eri tasoliittymiä. Mä kävin lukion Helsingin kuvataidelukiossa Torkkelissa ja siellä mun kuvataiteiden pääaine oli arkkitehtuuri ja muotoilu. Mä pääsin siis vähän niinku testaamaan, että miltä se arkkitehti mulle tuntuisi. Se oli kyllä oikeasti tosi mielenkiintoista ja sikahyvä kokemus, mutta loppupeleissä se opetti mulle sen, että ei musta ehkä arkkitehtia tuu kuitenkaan. Loppupeleissä abivuonna mä en oikeastaan edes tiennyt, että mitä mä haluan. Mä tiesin, mitä mä en halua, ja se oli mun mielestä kyllä tosi hyvä lähtökohta siihen, koska sillä pystyy jo karsemaan aika paljon, että mitkä ei ole niitä mun juttuja. Se arkkitehti esimerkiksi meni sinne miinuslistalle. Mä oon kiinnosti abivuonna eniten tuotantotalous ja kauppatieteet, ja mä olin myös vaiheessa ihan varma, että mä meinkin kauppikseen. Siinä vaiheessa mä en esimerkiksi tiennyt ollenkaan tällaisesta kiinteistötalouden ja geoinformatiikan ohjelmasta. Menin lukion jälkeen välivuodelle ja mä päätin kokeilla diplomi-insinöörin opintoja täällä Aallossa avoimen yliopiston kautta. Mä tein avoimen puolella 25 opintopistettä ja opiskelin esimerkiksi tuotantotaloutta ja matikkaa sekä johtamista. Tästä oli mulle tosi paljon hyötyä, koska mä oon nyt pystynyt hyväksymään nämä kaikki kurssit tähän mun nykyiseen tutkintoon. Keväällä sitten opintojen jälkeen mä kävin Ylppärissä uusimassa muutamat mun kirjoitukset ja mä pääsin sitten paperihaussa suoraan sisään tälle kiinteistötalouden ja geoinformatiikan ohjelmaan. Avoimen opinnot opettaja näytti mulle, että se, että millä alalle tulee sisään, ei välttämättä oikeasti 100-prosenttisesti lyö lukkoa sitä, että mikä susta tulee isona. Omiin opintoihin pystyy vaikuttamaan tosi paljon ja niitä pystyy myös muokkaamaan tosi helposti oman näköiseksi. Sen lisäksi täällä pystyy myös vaihtamaan pääainetta. Eli jos olet tullut sisään jollekin alalle, vaikka esimerkiksi maisterivaiheessa rupeaa tuntua siltä, että ei tämä ollutkaan ehkä ihan 100% mun juttu, niin siinä pystyy vielä vaihtamaan. Tämä oli mulle myös aika huojentava tieto ja mä en tätä tiennyt ennen kuin mä kävin täällä ihan avoimessa ja vähän kyselin ja selvittelin asiaa.
mutta se myös otti vähän pois paineita siitä kevään hausta, kun ties, että tämä ei ole nyt niinku se juttu, joka loppuelämäksi mua määrittää. Omasta mielestä nämä yliopiston opinnot on jopa tietyllä tavalla helpompia kuin lukiossa. Tämä varmasti johtuu suurimmaksi osaksi siitä, että nämä on nyt oikeasti mulle tosi mieluisia, eikä niin sanottua pakkopulloa, mitä lukioissa oli kuitenkin aika paljon. Sen lisäksi kavereiden kanssa yhdessä opiskelu on oikeasti tosi motivoivaa, ja me opiskellaankin täällä, jos ei nyt päivittäin, niin vähintäänkin monta kertaa viikossa yhdessä. Esimerkiksi jossain tällaisessa varatussa huoneessa. Se auttaa tosi paljon tekemään tehtäviä yhdessä, kun on heti siinä joku, jolta voi kysyä apua, tai käydä yhdessä sitten vaikka lounalla tai muuten rentoutumassa. Me käydään joka päivä yhdessä syömässä jossain opiskelijaravintolassa täällä kampuksella. Niitä on muistaakseni 11 ja mun lemppareita on Dipoli ja Alvari. Yliopistossa ruoka on maksullista, mutta siihen saa tosi hyvän opiskelija-alennon. Eli ravintoloissa on tosi paljon erilaisia vaihtoehtoja ja myös kasvisruoka on joka päivä tarjolla joka paikassa. Mä itse harrastan kuntosalilla käyntiä täällä Unisportilla, joka näkyy tässä takana. Sen lisäksi mä oon aloittanut täällä tankotanssin Otanko-nimisessä tankotanssikerhossa ja se on ollut kyllä tosi vaikeaa, mutta tosi kivaa ja antoisaa. Nämä erilaiset tapahtumat ja kerhot sekä muut harrastukset mahdollistaa myös tosi hyvin tutustumisen yli kiltarajojen sekä erilaisia yrityksiä esimerkiksi ekskursioiden ja yritysvierailujen kautta. Mulla on tässä periodissa menossa taloustieteen perusteet eli se TAPE ja sen lisäksi ohjelmoinnin perusteet ja ympäristö- ja kiinteistöoikeuden kurssi. Sen lisäksi mun muilla kavereilla on tällä hetkellä menossa Different- ja integraalilaskennan eka kurssi, mutta mä kävin sen jo viime vuonna avoimen puolella, niin mun ei tarvitse sitä nyt enää tehdä. Kiinteistötalouden ja geoinformatiikan opiskelijat opiskelevat tosi paljon samoja kursseja GEYN eli kestävien yhdyskuntien kanssa. Meillä on peruskurssit melkein täsmälleen itse asiassa samat kuin heidän kanssa, mutta totta kai pääaineen kurssit on sitten ihan erilaisia. Me myös kuulutaan molemmat maanmittarikiltaan, eli me ollaan mittareita. Aalto-yhteisö tuntuu kyllä näin fuksista tosi lämpimältä ja tiiviiltä. Mä oon kyllä ehdottomasti sitä mieltä, että mä oon jo päässyt porukkaan mukaan. Aallossa omasta mielestä parhainta on se mahdollisuus päästä verkostoitumaan ja kansainvälistymään. Mäkin on todennäköisesti lähdössä kolmantena vuonna vaihtoon. Mun omassa tutkinnossa taas omasta mielestä on parasta sen monipuolisuus ja mahdollisuus vaikuttaa siihen, että niistä opinnoista saa just sen näköisiä kuin itse haluaa. Mä lähden nyt kotiin, nähdään kampuksella.